Tää hotellissa. No täällä on muurahaisten muori, terve. Ja päivää. Olisin tiedustellut, että olisiko teillä ollut pari seuraavaa yötä vapaana? Juu, kyllä on. Ja kuinkas monelle hengelle laitetaan? No meitä olisi pari kekoa tulossa. Pari muurahaiskekoa. Tarvitaan varmaan 1 000 000 huonetta. Kutakuinkin joo. Hyvin sopii, tervetuloa. Kiitos kovasti. Nähdään huomenna. Selvä. Hei hei. Hei hei. Mamma, tälläkin on jo 20. Appa!